tarinahan alkaa niin, että minkä nuorena oppi, niin sen vanhana taittaa. Ja sitten siitä tulikin mulle ammatti. Huomenta! Tästä se pikkuhiljaa työpäivä alakka ja tämä on sitten se minun tukikohta, mihinkä minä joka aamu tulen. Ja minä tosiaan työskentelen, ketkä en tiedä, niin kalastusalalla ja VK-storen nimissä kalastusliikkeessä. Ja minun tehtävä on markkinoja, tehdä videomateriaalia somme omille kanaville, VK-storen kanaville, testailla tuotteita. Pääsääntöisesti niin 8 tuntia päivässä minä olen tuolla vesillä ja välilläkään messulla edustamassa ja semmoista. Niin edelleen. Ja nyt tätä pikkuhiljaa tästä rupeaa vesille lähtemään ja työpäivä alkaa sillä, että minä tulen tänne huoneeseen. Sitten se on edellisestä päivältä materiaalia, videomateriaalia, minä niitä työstän vähän tuossa valmis. Joka päivä koitan vähän sitä videomateriaalia suoha. Laita osallata jemma. Ja pikkuhiljaa niistä rakentelen, mutta joka päivä on jotta. Toisena päivänä on pelekki sitä videohommoa ja näin poispäin. Joka päivä en välttämättä oo vesillä. Mutta tästä lähdetään pikkuhiljaa. Siirrytään sitten niin. Nyt on laittanut vuotteet pieni tietenkin ja sitten on kalustoa tässä valaamina. Ropsot hommia on tässä. 2 kiivappoa on tuossa, sitten tuossa on täsmävertikaalivapaa. Nuo mulla on aina semmoset perusvavat mukana. Sitten haakivapaa on mukana. Tässä on ottaa semmonen 3-5 virveliä mulla on yleensä mukaan tuolla vennessä. Ja tästä minä rupean siirtymään. Nyt on vene trailerilla, että minä olen tuossa eri järvellä käynyt tässä, niin siirrettäisiin se tuohon kotijärven puolelle nyt ja lähdetään sieltä sitten kaahtelemaan alus vähän kuhoja. Katsotaan sitten, että löytyisikö sitä haukkeen. Minkälaisella purulla se haaki nyt olisi. Mutta näin lähdetään tästä liikkeelle ja ei mitään kuin tervetuloa mukaan. Akkua ei pidä kyllä unohtaa, että siinä jää kaikuluottaa hommat niin äkkiä tekemättä, jos ei akku on mukana. Ja siellä näyttäkin ihan olevan aamulla niin vene. Siellähän on pikku jääkerros, että niihin on tuo aatossakin ikkunat jäässä. Joo, tässäpä laskettaa venettä nyt vesille ja yksi on välillä vähän hankalata, kun ei Oi, piästihän sitä. Noniin. Ahvereen sulle tuossa kerran. Koira, okay. Onko sulla joku spesiaalitekniikka? No ei mulla sen kummasempo. On tämmönen esin pohja ja sitten minä yleensä teen kahdella kellauksella. Joo.
vähän etenemme ja sieltä. Se on hyvin näytti toimiva. Tärrätti heti, että... Hyvin näytti tekniikka toimivaa, että... Yleensä kahdella... Komia köllykkä. Oho. Siinä on. Siinä on ahvenen mallia. Tuossa on jo ihan... Ai! Meni vene alle ja katkas siima. Nyt oli iso. Huh. Nytpäs tää ollaan täällä minun toimistossa ja... Ja tieltä löytyy... Tuossa nyt ei kaikki vapaat, kun osa on nyt vennessä, mutta... Siinä on vapaat elinneet. Tieltä löytyy kaikkea tarviketta. Mitä tarvittaa. Siellä on vieheitä. Siellä on... Nyt talavi. Ahkio. Ensi talvesta tullut muuten uusia ahkioita. Tieltä löytyy sitten muuta pilikikampetta. Kirpunvavaat. Mitähän tullut kanssa nyt tälle kaavelle. Löytyy jo VK-storeista. Kaikenlaista. Tieltä löytyy vertikaalijikejä mulla. Tämä mulla yleensä on mukana, kun minä olen tässä mejikkoomassa ja... Sieltä löytyy jikeä ja kaikkea vieheitä. Sieltä löytyy tämä, näitä tullut kanssa ensi talves. Jasupilikki jikipäätä, eli siinä on tuota... Tuohon saa alle sitten kolme haran laitettu, että se on kiinteänä nyt tuo. Alle se on kolme haran, niin tuita tullut talves sitten. Mitä vaan minä tarvii ikin. Tuolta se on ihmiset lähtenyt tämä homma sitten. Tuolta ihan pikku pojasta, niin sieltä se on kipinä purassu. Tuo ikäisenä minä sanoin, että minusta tullut palomies, mutta ei minusta tullut palomies. Te tieltä kyllä, niin tämmönen se on tämä minun työskentely. Työskentelytilaa sitten. Tähän alkaa talvi tulla. Siinä on sitten yksi minun työkaluista. Toinen toimisto ehkä olisi tämä, että vene. Se on tuommoinen ruotsalaispalamisteinen alumiinivene. Alumiinivene ja 20 hepa Merkuri on moottorina siinä. Se on 4 metriä pitkä. Yksihän minä suurimman osan ajasta on työskentelen, niin se on ihan sopivan kokoinen yksi. Maksimissaan 2, että siitähän ei ole keskipenkkejä, että mulla on tämä veneprojekti sinällään vähän keske, että ensi kautena minä varmaan irrotan tuon takapenkinkin ja siihen tullaan semmonen pyörivä istuun pelkästään. Että. Ja sitten toinen tietenkin niin tärkeä työkalu tällä vennessä on sitten tämä kaikuluotta. Että se on tuo viistokaiku nyt tullut mulle ja se on kasa tärkeä, että sitähän jotkut kysellä, että joskus on, että mitä järkeä sitä on kaikuluottamen kanssa kalastaa, mutta se nyt on nykyaikko. Elektroniikka kuuluu siihen kalastukseen, että minä yleensä vastaan siihen, että minkä takia mennä hevoselle, jos sulla on auto. No mitä se tässä minun työssä sitten on esimerkiksi se tuotetestaus? Mitä minä testailen, niin tämä on hyvä esimerkki, on vaikka tämmönen Mikadon Golden Eye Kela. Niin minä olen tällä kelalla niin kalastanut 1 000 tuntia. Tunteja on 1 000 ja
edelleen se toimii ja rallattaa, niin minä pystyn silloin sanomaan asiakkaalle, jos multa messulta vaikka kysyttää, että mikä on hyvä kela, niin minä voin sanoa hyvällä omalla tunnolla, että GoldenEye on hyvä kela. Kun minä olen sitä itse niin paljon testannut, 1000 tuntia sillä nakellut, niin eikä siinä ole mitään ongelmia ollut, niin se on sitä testailua, että minä tuolla järvellä testailen niitä tuotteita ja pystyn sitten tottumaan, että minun ei tarvi sille asiakkaalle ja ihmisille näiden videoiden kautta sanoa valehella, että kansan ihmiset näkee omiin silmiin niistä videoista, kun millä minä kalastan ja näin, niin toimiko ne vai eikö ne toimi? Toimiko joku viehe vai eikö se toimi? Sitä se on se minun työ kanssa. Joo. Siinäpä sitä nyt oli, jotta pientä uppoutumista tähän minun ammattiin ja minun työhön. Ja nyt alkaa olla taas päivä pulukassa tiellä ja laitetaan tavarat. Kaikun luottamme minä otan aina mukaan. Mukkaan kyllä vennestä, että on sen verran arvokas vehe, että se saattaa muuten joku käydä kiääntämässä. Tämäkin lähtö ihan tuolla pikaa hommana irti. Mutta semmoista videota nyt tuli ja pientä uppoutumista siihen minun työhön ja vähän on ihmiset jyvällä, että mitä minä tiedän. Mutta ei mitään, kun näihin kuviin ja tunnelmiin ja palataan taas seuraavassa videossa asiaan. vkstore.fi